No niin, morjesta. Tänään meillä on tämmönen Mi TV Stick testissä, eli millainen asentaa ja onko helppo käyttää ja mitä pitää sisällään. Otetaan siitä suoraan paketti auki, että täällä ei nyt varmaan ihan hirveästi ole mitään. Siitä niin sitten se näkyykin, että siellä on itse tikku, kaukosäädin ja virtalähde ei ole lähdetty Samsung-linjalle. Ja sitten täällä on Chromecasti sisään rakennettuna. Katsotaan paketin sisältö. Sieltä sitten. Onpas hyvät liimat. Paketti auki ja ekana meillä on siellä kaukosäädin. Täällä on Netflixia ja Prime Video-nappia, Google Assistant-nappi, virta, navigointinäppejä, varmaan joku valikko takaisin ja joku 0. Tämmönen Bluetooth-kaukosäädin. Heitetään kalleen heti pois. Kestävyys tuli testattua, ei haljennut, eli itse tikku. Ihan hyvän oloinen. Toivottavasti tästä mittaa, jos jotain kiinnostaa, eli HDMI-liittymän päästä toiseen päähän niin on tommonen 9 senttiä ja 3 senttiä leviä ja reilu sentin paksu. Semmonen tykätään vaan näyttöön. Sitten täällä on poveri. Tästä lupaa, että täältä tulee 5 volttia ja amperi, eli 5 wattia. Menee aika pienellä. Sitten täällä on tämmönen joku HDMI-kaapelisysteemi, eli tossa olisi naaras HDMI. Sitten täällä on uros HDMI, mikä varmaan Fleetin on hankalassa paikassa, niin saa sitten helpommin kiinni. Pirun hyvä lisä. Ja sitten täällä on vielä virtajohto tuohon laturille, eli mini USB ja normaali USB-A. Sitten on paperihommia. Täällä on vielä lakimiesten lörpötykset ja pienet käyttöohjeet, miten lähtee tää homma. Katsotaan kohta. Ja sitten on vielä lisää lakitekstiä. Pistetään tuohon näyttöön kiinni ja katsotaan, miten tää homma tästä lähtee. Eipä siinä sit kun tikku kiinni ja virta vielä tuohon sivulle. Sieltä se lähtikin sit heräilemään. Sanoo hai. Ja sit pitäis painaa kaukosäätimen keskinäppäintä, johon laitoin äsken paristot 2 kertaa 3A patterit. Painetaan SOK:ta. Noniin. Sieltä sitten valitaan kielestä. OK:ta piti pitää hetki pohjassa. Kehä vaan näppäillään sinne Suomi. Hetkonen. Paljonko täällä on? Kato, Android ei oo suomea. Ensimmäinen yllätys. No, sitten mennään englannilla, eiköhän silläkin pärjätä. Tää voi yhdistää puhelimeen. Jatketaan siitä. Kaivelen tuosta mun puhelimeen, menen tuohon Google-sovellukseen ja täällä pitäisi olla Set Up Device. Elikkä näytetään nyt, että Google-sovellus on siis tämä täällä kun pyyhkäisee, tuolla on tuo omat asetukset, niin tämä on tämä Google-sovellus. Ei nyt ollutkaan niin helppo taas. Kokeillaan tuota puhetta sit. Okei Google, set up my device. No, sieltähän se tuli heti kun sanoo. No, se löytyi heti sieltä. On se helppo kuitenkin ohjeiden mukaan. Sitten mä valitsen täältä Wi-Fi-verkon. Se kysyy Wifin salasanaa. Noin.
5 minutes later. Tää on tässä nyt kohta 4 minuuttia ruksuttanut, että nyt vois sanoa se kuuluisa, että meniköhän jummiin. Mä koitan tosta uudestaan. Lopeta. No juu, jotain meni väärin. Ja taas kakesta, ok. Täältäkin voi valita. Jättäkää niinku manuaalisestikin. Erikoinen näppäimistö, kun isot kirjaimet valmistuvat, ei mitään shiftiä. Ehkä se on kyllä jopa jotenkin parempi. Kokeillaan, jos se nyt hyväksyisi. Noniin, se lausuntokin meni oikein. Hypätään toinen yli. Varmaan kyllä silti on pakko kirjautua, että voi jotain tehdä. Katsotaan nyt tämä äkkiä. Juu, Googlelle kaikki tiedot. Juu, ei tietää missä mennään. Ei auta parantamaan. No, sit ruvetaan mainostamaan. Toi näyttää ihan mielenkiintoiselta. Muista en tiedä. Juu. Sitten saa kiinalaiset viedä meidän tiedot. Tätä on nyt sitten tämä päävalikko. Perus Netflixit ja Private ja YouTubet löytyy tästä niinku oletuksena. Kokeillaan YouTubea suoraan, vaatiiko tunnuksia. Ei näköjään vaadi. Kokeillaan täältä testimielessä. Mulla nyt ei ole mitään kaiuttimia tässä näytössä kiinni, mut pelas puhe. Juu, ja luvat siihen. Tekniikkatalli. Technical Foul. No se meni melkein niinku hyvin. Voi olla kyllä, että se hakee enkuksi. Voisikohan sen vaihtaa tosta. Kaikki maailman mutukielet on, mut ei oo suomea. Kelas kirjoittaa. Kaikkea muuta ehdottaa paitsi hyviä kanavia. Ei kaikille nämäkin ihan hyviä kanavia. Sitten meni pimeäksi ehdotukset, urattiin tallia kirjoittaa. Sieltä searchi. Sieltä löytyy. Ota siitä ilotuutukset pyörimään. Niinhän se pelittää. Täältä näkee. Tää on ihan niinku nuo televisiosovelluksetkin LG ja Samsungin telkkareissa. Täysin samanoloinen. No, nyt painettiin valikkoa, tosta oli taakse. Taakse ja noin. Tässä sitten löytyy asetuksista. Sieltä voi vaihtaa verkon. Sinne saa laittaa tilin. Devise preferences. Aika ja päivä. Ei yllättäen mitään mielenkiintoinen. Laitais 24-tuntinen kello päälle. Täälläkään ei varmaan ole suomea. Tää on kyllä outoa, että jos suomen kieltä, kun yleensä Androidissa on aina ollut alusta. Täällä on! Miksi ei sitä voinut siinä asetusvalikossa sit olla? Noin. Kai se jäljestä vaan sitten käytetyimmät kielet. Näppäimistöäkin voi vaihtaa. Tää on niinku tavallaan Androidi, mutta kuitenkin tämmönen TVC:n tehty. Täältä saa resoluutioita. Full HD on maksimi. Näytön maksimi olisi ihan täys 4K, mutta eipä sitä nyt periaatteessa tarvii tässä nyt. Täältä voi siirrellä näyttöä. Se on muuten englanniksi. Enää on suomeksi. Joo.
Tässä on HDMI sekä, oliko täällä oli vissiin joku kontrollisysteemi, että jos laitat yhden laitteen päälle, niin toinenkin laite menee päälle. Täällä on ääni. Sieltä saa päätellä mitä sieltä tulee. Taas sinne vaikka automaatille. Tallentaminen. Täällä on 5 gigaa tikulla tilaa, mutta periaatteessa nyt riittää, kun tänne nyt mitään ihan ihmeellisiä sovellusmääriä tulee. Aloitus, näyttö, muokkaa kanavia, järjestää. Siitä voi äänihakua sitten siinkin muokata. Täällä on tää assistantin asetukset. Mikä nyt ei hirveästi mua ymmärtänyt, mutta eipä se Suomen tuottaa. Chromecast Android siellä on vaan versionumero. Näytön säästöjä, semmosenkin se on. Sijainti, eli tässä on, tää on varmaan wifi-paikannus, en mä usko, koska tikussa on kyllä GPS. Juu, ei. Käyttö- ja diagnostiikkatiedot, ne me kiellettiin, turvallisuus ja rajoitukset. Tänne voi näköjään myös asentaa siis ulkopuolisia APK-tiedostoja, vink vink. Esteettömyys, tekstit ja tämä perus. Sieltä saadaan vehjen nolliin. Sitten vaan takaisinpäin. Hetkonen. Missä asetuksissa mä äsken olin laitteen asetuksissa. Sitten etälaitteet. Xiaomi RC, eli tää kaukosäädin. Tähän saa varmaan vaikka Bluetooth-kuulokkeet tai mitä vaan. Voi niitä käytellä. Sovellukset tänne varmaan vaatii kyllä tilin. Avataan tuosta kauppaa, mutta hyvin vaikeeta kautta. Juu, kirjaudutaan nyt sitten sisään. No niin, ja sitten ollaan kirjauduttu tänne Play Storeen. Ehdottaa näitä striimauspalveluita tässä ekana lähinnä, mikä nyt onkin ihan järkevää. Sitten on tietenkin pelejä. Mä oon hyvin vähän Androidilla pelannut. En tiedä miten semmonen onnistuu. Tai miten tuo tikku tuossa sit jaksaa. Ja onko se nyt hyvä vai huono. Kokeilaan tosta tommosta vaikka ladata. Katsotaan vähän, että pyöriikö grafiikat. Pelejä, jos tietty lataa paljon, niin tuo 5 gigaa ei ole paljon mitään. Edellyttää peliohjaimen. Tässä mennään käytännössä. Antaa sen odotella siinä, katsotaan mitä muuta täällä vielä olisi. Ihan normaali Android Storen on tyylinen, mutta asetukset, lapsilukkoostus, automaattiset päivitykset. Ne on siellä mitään ihmeellistä. Taas sitten kotinäppäintä. Täällä on valikkonäppäin. Tää on vähän tämmönen hämäävä tää kaukosäädin taaksenäppäin on tuossa niinku keskellä toi. Tossa on toi valikkonäppäin. Tää aukeaa niinku tämä. Sitten tossa on toi O. Tähän se tekee. Se on niinku kotinäppäin toi tuolla. Sitten on ihan perus volyymi. Tosta lähtee Netflixi tulille suoraan, yllättävä. Ja tuolta lähtee Prime Video tulille. Ja sitten meillä on Google Assistant näppäin. Hän kun tuli tuohon alapalkkiin, tuommoitti tuon kuunnellaan. Painetaan nyt sitten kotinäppäintä. Siitä sovellukset. Ja vielä aspaltti latautunut. Mä odottelen, että se latautuu ja katsotaan miten semmonen tässä vielä pyörii. Joo, selvis minkä takia tää lähtenyt lataamaan sitä heti, että täällä on hirveä kasa päivityksiä täällä Storessa, mitkä täällä on jonossa, että se niitä haluaa asennella. Mä nyt asentelen ne nyt siitä ensin pois ja sitten koitellaan aspalttia, jos saisi edes pyörimään mitään peliohjaintahan mulla ei tää nyt ole.
No niin, nyt on asfalttia asennettu tänne. Katsotaan se tosta käyntiin. Ainakin käynnistyy. Ääniä mulla tosiaan ei käy kyllä nyt ole, mutta eiköhän me nyt kuvallakin selvitä. Ei tässä todennäköisesti pätkii. Kato, tukee kaukosäädintäkin. On varmaan tosi mukava ajalla. Painetaan enikiitä. Joo. Ensivaikutus on, että ei ole pelattavissa. Nyki jo nyt. No, kokeillaan silti. Juu, siitä vaan mennään. Pukattia seinään vai? Sitten pitäisi taas ostaa puolet maailmasta. En ikinä tämmöistä peliä pelannut, niin en tiedä yhtään, että miten tästä pääsee pelaamaan. Pääseekö pelaamaan ollenkaan ilman ostoja. Ehkä mulla on väärä auto, en tiedä. Career. Otetaan sitä. Play. Nyt näyttää paremmalta. Next ja Start Race. No niin. Mun autopelikokemukset tosiaan perustuu PlayStation 2 aikaan, että en oo juurikaan tämmösiä pelaillu. Ja tästä Start Race. No niin. Hyviä pikseliukkoja. Vois se varmaan huonompikin olla. Vai nyt kun se hajosi? Ei. Jaha, veto jo. Kaukosäätimellä. No ja ei tää nyt niin huonoa. Jos tähän nyt kuvittelisi jonkun peliohjaimen, niin tämähän voisi olla ihan jopa nipin napin pelattavissa. Jännä, että tuo valikko pätki sit niin paljon, mutta itse peli ei pätki. Onkohan tässä joku systeemi, että se laskee itse pelissä grafiikoita niin paljon sitten. Tää onnistui siis kaukosäätimelläkin yllättävän hyvin, mutta varmaan kokemuksesta jää vähän pois. Ja sieltä löytyy nitronappi. No joo, kyllä mä nyt kuvittelisin, että tää on ihan niinku pelattavissa. Siinä on ainakin 15 freimiä sekunnissa. Äkkiseltään sanoisin silmällä olisi. Äänet olisi tietty iso osa tätä, mutta tää nyt on vaan toiminnan testauksia. Joo, kyllä tää ihan näköjään sittenkin on pelattavissa. Mistä se pääsi? Oosta päävalikkoon ehkä. Juu. Ladataan vielä tuommoinen Antutu benchmark ja katsotaan, että jos tätä vertaat puhelimeen tätä tikkua, niin mikä puhelin tää sit olisi. Mä latailen sen ja katsotaan sitä sit vielä tähän loppuun. Joo, ei löytynyt Antutua tuolta valikosta tai hausta, en tiedä onko tässä sit, että tälle tikulle ei saa ihan kaikkia sovelluksia, mutta tommonen 3D-markki löytyi, sekin on ihan hyvä, ellei ehkä jopa parempi. Katsotaan mitä tää tästä sitten kertoilee. Ohita. Tämä testi vaatii Android 10, tässä ei semmoista ole. Jaa, tällä ei testalla näköjään sitten yhtään mitään. No, mäpä etsii jonkun, mikä suostuu testaamaan ja testataan sitten. No niin, nyt on sitten GFX Pens asennettuna tähän, että katsotaan jos tämä toimisi sitten. No niin, tämä näyttää nyt siltä, että se antaisi jopa testata, niin pistetään siitä sitten vaan Start All. Laitettiin kuitenkin testiksi Lökson. Odotas nyt. Tää on ehkä vähän hämäävää, että mikä on valittuna. Noniin, nyt meni Start All.
hyvin näyttää nykivää eteenpäin. No, katsotaan mitkä sitten on lopputulokset. No niin, siinä meillä olisi sitten tuloksia tuosta testistä, että tosiaan keskiarvo FPS on ollut tuommoista 9,4 parhaimmillaan. Et eipä sillä kuuhu mennä, mutta eipä tää mikään 3D-pyörityksenä tikku on tehtykään. Sinänsä ihme pyörii. Ja nyt toi render quality, niin siitä näköjään loppu muisti tikusta kesken. Kuten sanottu, niin Netflixia ja YouTubeen tehty, niin ei voi olettaakaan. Eikä näköjään päästy edes listoille vai? Siinä. Valita vaan oikea testi. Sanotaanko, että jos tätä niin kuin nykypäivän puhelimeen vertaan, niin mentäis varmaan 2010-luvulle. Katsotaan, kun tätä selataan oikein alaspäin, että missä se olisi 500 freimiä. No niin, nyt päästiin tänne 499. Oli aikamoinen selaaminen, meni melkein pari minuuttia nappi pohjas, mutta tunnetusta niin HTC Desire. Tästä muutos Samsung Galaxy Tab 2. Elikkä hyvin kauan sitten, jos täällä vielä ottaa muuta tunnettua. Samsung Galaxy Note 2. Aika tuntematonta on tällä alueella jo. Ihan tommosia tosi vanhoja Android-puhelimia 3D-suorituskyvyn osalta, mutta muisti nyt varmaan on vähän uudempaa ja nopeampaa ja prosessori, mutta haluan nyt kuitenkin tosiaan täsmentää, että tosiaan on tehty suoratoistointa tikkuja. Sen takia nämä tulokset on vähän tämmösiä. Tämä video oli tällä kertaa tässä. Toivottavasti oli hyödyllinen video, että jos olet harkinnut tämmöisen ostamista, niin saa jonkunnäköisen kuvan, millainen kilke toi sitten on. Ota kanava tilaukseen niin etiä paitsi sitten taas uusista testeistä ja ihmetyksistä, mitä nyt sitten tulee ikinä tehtyäkään. Ei tässä taas sen enempää. Mä oon Samuli ja se on moro!